Morjesta. Mut tuli testiin tämmönen DNA-netti ulkomokkula. 5G, mutta mulla on 4G-liittymä tässä näin, niin eikä 4G:llä me testataan. Eli tosiaan mulla on täällä perus 100 megane liittymä, 4G-liittymä Elisalta. Ja se on nyt tuolla TP-linkin 4G-reitittymässä kiinni. Ja katsotaan nyt, millaiseen nopeuteen asti me päästään täältä. Kokeillaan vaikka pari kertaa, että eikä tää siis on tosi syrjäs, missä mä nyt asun täällä, että täällä ei ole lähellä yhtään mitään. Että voi sanoa, että maaseudulla. Ja tätä nopeammaksi tämä ei tule koskaan. Eli tää on niinku tosi hidas tämä. Tää on vielä uudestaan. Varmuuden vuoksi se kyllä pitäisi mitään vaikuttaa, mutta juu, eihän se vaikuta. Eli tämmönen olisi lähtötilanne ja mulle tosiaan tarjottiin tuommoista ulkomokkulaa ihan järkyttävää hintaa asennettuna, niin mä päätin ostaa ton käytettynä. Käytettynä tuo ei maksanut juuri mitään, eikö se oli niinku ehkä kolmasosa tai jotain sitä hinnasta, mitä mä tästä nyt maksoin käytettynä, kuin mitä se olisi maksanut asennettuna tää härpäke, ja sitten olisi ollut vielä kalliimpi kuukausimaksu liittymällä. Eikä mä säästä aika paljon, kun mä ostin tän vaan. Tosiaan, katsotaan nyt tekeekö tällä mitään, että saahanko me tähän parannusta tähän nopeuteen. Täällä on siis tämmönen TP-linki MR6400 4G-reititi, mikä nyt on käytössä. No niin, nyt olisi ulkomokkula tuolla paikallaan. Tuo näkyy mun kone. Siellä tulee sitä 4G-reitittimeltä tulee nyt tuo johto tänne, tuo kaapeli. Ja tuo mokkula löyti paikkansa tosta. Eli se tuohon kohtaan nyt riitti hyvin tuo mukaan tullut kaapeli. Paras paikka olisi varmaan tuolla ihan tuolla katoharjalla. Laittaa sinne vain joku putken pystyyn ja ostaisi vähän pisemmän kaapelin tuohon vaan. Ja tosiaan tonne veisi, niin varmaan toimisi vielä paremmin. Sen piti tosiaan suunta tuonne mettään päin. Tästä nyt ei näe mitään, mutta tuonne mettään päin se on suunnattu. Näin se toimi parhaiten. Jos laittaa yhtään mihinkään tuonne päin, niin ei toiminut ollenkaan. Että se oli pakko laittaa tuonne päin. Täällä ei näe yhtään mitään, on niin pimeät. Mutta joo, semmonen. Tähän tosiaan oli semmonen appi, Install Helper. Oli tälle vehkeelle. Niin se avulla tosiaan tuolta niin kuin säädettiin oikeaan suuntaan ja niin. Se oli helppo homma. No, käydään nyt katsoa, että oliko tosta mitään hyötyä. Asennus oli varsin simppeli, että ei ollut mitään ihmeempiä. Muutama johto vaan paikalla ja se oli siinä. Näytän nyt kiinnityksen vielä tarkemmin, eli tää tuli tämmöisellä klemmarilla vaan tuohon putkeen kiinni. Eli näinkin yksinkertainen systeemi ja SIM-kortti on tuolla alapuolella. Ton kanne ala tuossa heti, mistä tuo johto lähtee. Tässä on tää Install Helperi. Eli tuossa näkyy tuo signaalin laatu ja signaalin vahvuus. Ja tässä on jotain tarkempia tietoja. Tämän paremmaksi tätä ei saanut tehtyä, että nyt se on ihan niin hyvä kuin vaan ikinä sen saa tuossa nykyisessä asennuspaikassa. Totuuden hetki. Tämä on siis se Sammekan liittymä. No viivettä on vähän vähemmän, jitteri nollassa, oho. Ei tämä nyt huonompi ainakaan, lataus on melkein tuplat. Ei, mitenkään ihan huono. Tää olihan tää nyt parannus selkeästi ainakin. Oho.
Uppikaista on kyllä melkoinen. Ja älytön parannus tuli tonne kyllä, no yli tuplat tuonne ja latauksen melkein tuplat. No kellaan nyt vielä uudestaan, että ettei tuolla mitään huijausta. No mitä tää tekee? 2, 6 ja 1. Parempi kumminkin kuin tota oli aikaisemmin. Juu, 11. No joo, tämä on tuplasti nopeampi tää nyt. Tää mun netti näköjään. No ei tää nyt ihan huono investointi ollut kumminkaan. Näköjään. Vaikka jonkun verran maksokin. Katsotaan tää kytkentä nyt vielä. Elikkä tuo tulee nyt sitä ulkomokkulalta. Tuo kaapeli tulee tähän palikkaan. Sitten tästä lähtee tonne mun reitittimelle, että mä saan veilani tuolle. Ja tosta lähtee mulle koneelle sitten nuo kaksi. Että näin simppeli homma. Ja saatiin semmonen aika lailla tuplanopeus nyt netille. Että ei tää nyt ihan turha investointi näköjään ollu, että voin suositella. Morjens.